Päivää, vastamiehelle näin. Tässäkö niitä... Oho. Pyrisee. Kyllä tällä putkihornetta on hieman, että siellä on tehoa ilmestyy. Kyllä, ja on vannetta ja kaikkea. Hienoa. Kyllä. Johtohommiin joudut sitten. Johtohommiin. Mikäs malli sinne nyt sitten vaihtuu? Onko tää Piltämä-malli? Piltämä-malli vaihtuu Piltämään vai mikä? Toi on oikein laadukas toi. Kyllä se vähän näytti siltä, joo. Hama. Tämmöseen. Jes. Ja kyllähän tää homman hoitaa. Kotiasennukset onnistuu koska vaan. Tässä ei ole sähkömieskään. Ei tarvi. Jep. Kohta saadaan kuva telkkariin. Siellä on puoli makkaraa, niin... Jasko, siinä on makkara muuten. Joo. Älä palaa. Siitä voi syödä. Joo. Hauki tuli syötyä. Joo, kato, hommahan menee sillä tavalla, että pitää olla ylikuuma ja helvetisti rasvaa ja monta palaa, että saadaan se viileinen ja nopeasti saadaan se pintaväri siihen niin kuin ensimmäisenä tulee ja sitten se onkin selvää pakkeria, nopeita kääntelyitä ja seurailuja. Se mikä hyttyy, niin se on raaka. Siinä on kyttiä. Siinä on kyttiä, joo. Semmosta. Täältä tänään.